Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa kyytiin lennolle 542 Drone. Ja tänä päivänä on sattunut vaikka mitään. Eti aamulla tämä tipahti tuohon joen rantaan, se osui puuhun ja siitä tipahti jokke. Tai ihan rantaan siihen, mutta joudun vähän elvyttämään. Kuuma ilman puhalinta joudutti antamaan sun muita ja se elpy siitä, että ei onneksi kerennyt pahemmin mennä pintapuolisesti, mutta vähän pääs vettä sinne, mutta se hoitu. Ja sitten tässä pätkässä mennään sitten, mikä näkyy, niin puuhun. Sieltä joudun sen kiippeämmän alas. Tämmöistä pientä on sattunut. Mutta jatketaanpa matkaa ja katsotaan, että minkälaisia pätkiä sieltä löytyy.